tervehdys. Tässä olisi kovaa rasvaa bändi ollut. Just ollaan kuunneltu teidän uusi tarinaksi paketoitu valhelevy livenä. Otetaanko tähän alkuun kumminkin vielä tämmönen esittelykierros, kuka kukin on ja mitä soittelette? No, jos mä vaikka aloitan, kun aloin Aalla. Anne. Soitan bassoa. Mä oon Kerttu. Mä oon se huutaja, laulaja. Itkosen Otto, pöntöt. Johanna, kitara. Uusi tarinaksi paketoitu valhelevy on nyt ilmestymäisillään, niin millainen nokkakolari siitä nyt on odotettavissa? No helvetin kanssa, se ainakin tapahtuu. Hurja. Kyllä se varmaan ihmisten ottaa vastaan hyvin lopulta, mutta ehkä ensimmäinen reaktio on semmoinen ihmettelyä vähän, että tämmöistäkös tänään. Vähän semmoinen fiilis, mutta mä uskon, että se tulee olemaan kyllä semmoinen huomiota saava levy sitten, mutta pikkuhiljaa. Niin Se ei ole semmoinen yhden hitin tavalla, että sitten heti kuoriutuu joku semmoinen dynamiittinen hittibiisi tai jotain semmoista. Mä sanoisin, että se on aika tyypillinen semmoinen Nuclear Doom, crossover trash genren edustava levy. Kyllä. Eli siinä on mukana jotain uusiakin elementtejä sitten. Kyllä. Yllätyksiä. Ja myös yllätyksiä. Kyllä. Ainakaan niin kuin keikan perusteella mitään prokea nyt ei kuitenkaan ole sitten luvassa. Eikö me olla aina aika prokea? Se vähän riippuu miten ottaa. No sanotaan, että niinku, ollaan uskollisia sille formaatille, että biisit on lyhyitä, siellä vaihtelee nopeat ja hitaat osat erilaisissa kummallisissa järjestyksissä. Ja tosiaan sit siellä on vähän semmoisia niinku yllätyksellisiä elementtejä myös tällä kertaa mukana, mitä ei nyt kuultu livenä. No miten tämä levy nyt sai alkunsa? Oli vaan pakko tehdä uusi levy. En mä tiedä miten me... Siis tosi pikkuhiljaa. Me ollaan tehty tätä aika pitkään. Et melkeinpä niinku mun mielestä heti edellisen levyn jälkeen niin saattoi tulla jo ensimmäiset Riffit. ja sitten sanat. Sitten. Joo. Sitten se on tullut kaikenlaisia kommelluksia matkan varrella. Ja nyt se sitten kuroutuu yhteen kuitenkin aika nopeasti loppujen lopuksi. Joo, mutta se on totta. Siis tuli vaan mieleen, että se on tunnusomaista meidän biisin teolla varmaan. Voisi sanoa, että ne saattaa vielä moneen kertaan muuttaa muotoaan biisit. Että yksi laulu, mikä on ollut biisi X, niin se voi olla siitä loppujen lopuksi jäljellä vain yksi ainut riffi, kun se päätyy levylle. Se on muuttanut täysin se, mikä fiilis siinä on ja millainen se on siis ylipäätään kokonaisuutena. Niin, no siis ehkä tuo ei ole ihan tyypillisintä. Niin kuin mä sanoisin, että ehkä tämän levyn tekemisessä se on ollut niin kuin enemmän näin. Et aikaisemmin varmaan on ollut tyyliä silleen, että on ollut tosi valmiit ja aika muuttumattomat biisit, mitkä on sitten päätynyt levylle. Mutta tässä oli nyt enemmän aikaa ja jotenkin sellaista, niin kuin, että ihan niin kuin halusi kehitellä niitä pikkasen enempi. Taiteellinen kunnianhimo kasvaa. Niin, oli vaan ehkä enemmän aikaa ja jotenkin semmoisia halusi kokeilla erilaisia niin kuin ideoita ja niin. Joo. Eli se sävellystyö on tehty niin kuin yhdessä. No ei, siis mä teen sävellystyön kyllä, että se on niin kuin mun tontti mutta sitten se sovittaminen ja sanoituksia tekee oikeastaan suurin osa niin kuin kantaa kortensa kekoon sitten sanoituksiin, mutta riffit tulee niin kuin mun jostain systeemistä. No, mistä nämä sanoitukset sitten tällä levyllä kertovat? Niin. Mun mielestä ehkä niitä ei parana ruveta selittelemään, mistä kertoo. Että jokainen ehkä tekee omat tulkintansa, mutta onhan siellä nyt tällaista kantaottavuutta vaikka tähän ylikulutukseen, mitä maailmassa tapahtuu koko ajan. Mä ainakin itse monessa kohtaa niin näen sellaisia kohtia sanotuksissa, että se on niinku se teema. Niin kyllä niissä niinku kommentoidaan tavallaan semmoisia niinku ei nyt ehkä mitään ajankohtaisia niinku poliittisia asioita, mutta kuitenkin semmoisia niinku jotain trendejä, mitä maailmassa on, mikä kummastuttaa ja hämmästyttää meitä. Niin kyllä niissä niinku semmoista kommentointia on.
Mahtaako sitä suurella levyllä olla toi kotikaupunki Turku tulla jotenkin sillä tavalla? Mä itse ainakin aistin, että me vähän kommentoidaan sitä myös. Vähän joo. Kun sitä vähän niin kuin ollaan, Ainakin kansikuvassa. vähän niin kuin gründerit jyrsii sitä maan tasalle, että Joo. semmoista. Joo. Ja sitten se, Turkuhan on aika tunnettu pissin näistä Niin. hommeista. Niin. sit se levyn nimi on ehkä, ainakin mä oon itse tulkinnut sen sillä lailla, että se on vähän sellainen kommentti sellaiseen nykyajan meininkiin, että sanotaan yhtä ja kaunista tarinaa kerrotaan tai jonkinlaista tarinaa, mutta sitten se voi olla ihan mitä vaan. Niin mitkä ne teidän omat suosikkikappaleet tällä levyllä? Se on kyllä jännä, koska ne niinku on vaihtunut. Mullahan oli se Väärä päätelmä. Oli niinku mun ihan semmoinen niinku ennakkosuosikki. Jotenkin mä tykkäsin tosi paljon, mutta sitten niinku... Ja sitten mä taas ajattelin, että se Pisaratartunta, eli 3. biisi, että sitä me ei tulla koskaan soittaa livenä, koska se oli ihan niin kuin levällä ja jotenkin kummallinen, kun me mentiin studioon, mutta siitä ehkä on tullut jopa niin kuin mun yksi suosikki siitä Pisaratartunta-biisistä. Ja sitten totta kai se viimeinen Sahanlaita on myös semmoinen vähän henkilökohtainen. Joo, ja se Sahanlaita on munkin lemppari, kun se on sellainen eeppinen. Mutta sitten se Pisaratartunta on mun mielestä tosi catchy ja sellainen lyhyt ja se on vaikka aika yksinkertainen sit loppujen lopuksi, mutta silti niin tosi tarttuva ja kiva mun mielestä. Se oli tänään vielä tavallista lyhyemmin. Eli, 2 otteeseen katkesi Pisaratartunta. ei, kun se oli just se Väärä päätelmä, mikä katkesi. Joo, nämä nimet vähän ollut. Me ei vielä osata niitä nimiä. Vielä. Me yritän tsempata nyt, kun meillä on aina lempinimi niille. Edellisenkään levyn biisejä vielä varmaan muista. Ihan jätkästi ainakaan silleen apteekille. Vaikka ollaan soitettu sitä jo niin 3 vuotta livenä koko levyä. Joo, mä itse sanoisin, että mä tykkään siitä kokonaisuudesta. Sama. Että Joo. jos siinä ei ole erotu mitään sellaista, että jes. Ehkä myöhemmin erottuu, mutta nyt mä vaan fiilistelen sitä kokonaisuutta, mikä on vihdoinkin valmis. Kyllä. Joo, se on kokonaisuus. Albumi. Mitäs on sitten Kovaa rasvaa 2025 vuosi, niin miltä näyttää? Kiireiseltä. Paljon keikkoja, kivoja matkoja, kivoja juttuja, uusi levy. Toivottavasti 2 viikon päästä kädessä fyysisenä. Ja harjoitellaan soittaa sitä levyä. Nyt me ollaan näköjään otettu nyt tällainen tapa, että edellistä levyä me alettiin vaan sit soittaa, niin kuin, että soitetaan koko levy alusta loppuun putkeen niin kuin keikoilla. Ja sitten nyt me näköjään ainakin kokeillaan tehdä sama tämän uudenkin kanssa ja harjoitellaan pikkuhiljaa soittaa se livenä yhtä hyvin kuin se menee levyllä. Se edelleen menee aika napakasti. Se menee jo tosi hyvin 3 vuoden jälkeen. Ei mitään, hei, kiitoksia haastattelusta ja ei mitään, nähdään taas keikoilla. Nähdään. Ehdottomasti. Mikä nämä on? Moi moi. Moi. Meillä on nyt tämmönen jännä paikka, että mä aiotaan soittaa toi meidän 2 viikon päästä tuleva uusi levy kokonaan. Me niinku aloitetaan sillä. Vähän voi laittaa mun lauluun hiljemmalta. Ei paljon, mutta pikkasen kiitos.